Ollaan Malmin lentokentällä ja ollaan menossa hyppäämään laskuvarjon hyppytandemina. Jännittääkö sua? No vähän sen alkaa jännittää. Se on varmaan ihan tervettä, että pikkusen jännittää. Miten sä päädyit? No me Grouponista löydettiin tämmönen siiri ja päätettiin sitten lähteä. Tää on ollut vähän niin fiiliksessä se, että lähdetään hyppäämään jossain vaiheessa. Joskus se pitää mennä kuitenkin. Kohta päästään, lähdetään vapaaseen pitää kivaa. Pidä hauskaa. Yes, kiitos. It's a sky experience.